Oikein hyvää huomenta kaikille kuulijoille ja tervetuloa jälleen kerran uuteen jaksoon kahvihuoneelle. Meillä on tänään vieraana erittäin ajankohtaisesta asiasta paljon tietävä herra Lasse Laitinen, joka tästä GDPR:stä asiantuntijatasolla jo tietää hyvin, ja hänen kanssaan nyt sitten keskustellaan hyvin, hyvin maanläheisesti, että mitä tämä GDPR nyt sitten oikeastaan tarkoittaa. Oikein hyvää huomentapäivää Lasse ja tervetuloa kahvihuoneelle. Huomenta Teemu ja kiitos kutsusta. Ilo on ainakin tällä puolella. No, puolin toisin, ei mitään, puolin toisin. Hei, yhteiskunta, EU, lähestulkoon maailma, tai voitaan varmaan todetakin, että ihan maailmanlaajuisesta asiastahan tässä kysymys on, vaikka jos on käsittänyt, että enemmänkin niin kuin EUn sisäisiä juttuja, mutta kyllähän tämä nyt sitten maailmanlaajuisesti heti koskettaa kaikkia, jotka on, kun tietoverkot ovat maailmanlaajuisia ja näin päin pois, niin mitä on GDPR? Mitä se tarkoittaa? Joo, suomenkielinen lempinimi on tämä EUn tietosuoja-asetus, lontooksi General Data Protection Regulation, eli idea on oikein niin kuin todella tiiviinä, että henkilöillä on oikeus omaan dataansa. Eli se on se niin kuin oikein supertiivistetty ydin. Eli ajatuksena, että nämä megalomaaniset yhtiöt, Facebook, Google vastaavat, niin ne ei omistaisi henkilön dataa, vaan henkilöllä on oikeus nähdä se omat henkilötietonsa, oikeus korjata niitä henkilötietoja, oikeus tulla unohdetuksi, eli ellei niitä liiketoiminta tai vastaava vaadi, niin pitäisi pystyä ne tiedot sieltä järjestelmästä myös todistettavasti poistamaan. Ja EU:n suuressa viisaudessa on päättänyt, että tämä sitten koskee kaiken kokoisia organisaatioita, vaikka niin kuin tämä on tehty näitä mainittuja jättiyhtiöitä. Apple, Google, Facebook, näitä silmällä pitäen. Okei, eli vähän niin kuin tullaan niin sanotusti perässä sitten pakotettuna, kun niin isot on polkenut ensiksi oikeuksia, niin sitten pienet joutuu siihen myös sitten vastaamaan sitten. Puhuit tuossa äsken, että oikeus poistaa tietoja järjestelmästä ja näin, ja minä olen nyt ainakin ymmärtänyt asian niin, että internetistä ei ikänä mitään pois enää sitten no saa, ei. Kun sinne kertaalleen on jotain laittanut, niin miten tämä nyt niin kuin käytännössä sitten toteutuu? Onko tämä ihan mahdoton asia? No, internetin osalta joo, koska siitä nyt ei tiedä minne kaikkialle sitten sen. Jos vaan otetaan esimerkiksi Facebook, niin joo, Facebook varmaan pystyy omista järjestelmistään poistamaan, mutta se, että minne kaikkialle muualle se on kuvakaappauksena tai muuten kopipastena joku mahdollisesti kopioinut, tai onko Facebook myynyt sen jollekin toiselle yhtiölle ne tiedot, niin epäilen suuresti, että tämmöistä niin kuin trackingia pystytään siitä tiedon poistamisesta tekemään. Ei varmaan voi omasta järjestelmästä poistaa. Okay. Ja sitten kun tullaan yleisesti tuohon tiedon poistamiseen, niin harha kuvitelma on, jos niin kuin ajattelee joku, että hän voi nyt itsensä unohduttaa jostain yrityksen järjestelmistä, eli silloin tulee lainsäädännöllisiin asioihin Suomessa, eli kirjanpitolaki ja verottajan vaatimukset, että aineistoja tarvii säilyttää sitten esimerkiksi vaikka 610 vuotta. Vuotta, mutta jos ajatellaan vaikka suoramarkkinointirekisteri voisi olla semmoinen, eli ei ole asiakassuhdetta, että ostanut tilannut koskaan yrityksestä mitään, mutta olet tilannut uutiskirje tai muuten päätynyt sinne uutiskirjan listalle, niin silloin voisi tulla kyseeseen tämmöinen totaalinen unohtaminen, eli asiakas aina voi suoramarkkinoinnin kieltää, asiakassuhde oli tai ei, mutta sitten tämmöinen puhtaasti siellä postilistalla oleva henkilö, niin kyllä on oikeus ihan totaalisesti unohtaa hänet. Sitten siellä yrityksessä tai organisaatiossa pitää pystyä todistettavasti hänen tiedot poistamaan. Okei. No
mitenkä yksilö sitten pystyisi tämmöistä, miten se pystyy varmistumaan siitä, että ne nyt varmasti sitten on poistettu? Mä en, no, se on selkeästi nähtävillä siinä, että tuleeko suoramarkkinointisoittoja vai ei, niin se tietää niin kuin siitä, että onko se tuota poistettu, mutta mistä mä voin niin kuin varmistua siitä, että tämä nyt sitten on tapahtunut? Joo, älyttömän harvassa on semmoisia järjestelmiä, mistä pystyisi näyttää semmoisen luotettavan dokumentin, että joo, tämä todistaa, että missään yrityksen järjestelmässä ei henkilöä ole, että se voi olla sitten jotain järjestelmän hakutoiminnalla niitä henkilön hakusanoja, henkilönimeä siis tai vastaavaa pannaan hakuun ja otetaan vaikka ruutukappaus, että ei sieltä mitään löydy. On olemassa myös tietysti maksullisia ohjelmistoja, mutta niitä on vähän, jotka hakee sitten organisaation kaikista järjestelmistä, jotka toimii samassa palvelimessa tai vastaavassa, niin sillä jos tehdään hakuja, mitä ei löydy, niin se tekee sitten niin kattavan todisteen siitä, että ei hänen tietoja siellä ole. Sitten jos puhutaan näistä isojen kansainvälisten yhtiöiden, eli Microsoft, Google, Amazon, niin pilvitallennusjärjestelmistä, niin niissä on kuitenkin jonkunasteinen puskuri, jonka jälkeen tai aikana rahalla ainakin sieltä saa yritys pelastettua, poistettua tietoa, mutta niin virallinen poisto, kun painat pilvitallennuksessa delete, niin sanotaan näin, että 30 päivän jälkeen sieltä ei enää löydy. Joo. Okay. Löydy niin kuin virallisesti. Joo, joo. Isolla rahalla saattaa 60 päivää vielä saada tietoa. niin. The money makes the world go round ja niin päin pois. Nyt jos ajatellaan, niin sitten, että yritykset ovat tietenkin erikokoisia ja toisilla on tarvetta isommalle tietomäärälle ja toiset pärjää pienemmällä määrällä sitten ja näin, niin mikä tämmöinen minimivaatimus nyt sitten, mä oletan, että niin kuin, tämä nyt kun tämä on niin kuin valtiollinen ja EU-tasoinen ja bla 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 juttu, niin tätä sitten varmasti joku viranomainen valvoo, tullaan vaikka siihen hieman myöhemmin, mutta mikä on niin kuin, tämmöinen minimivaatimus tämmöiselle dokumentoinnille ja kuin tämä, niin kuin tämä paletti lähtee liikkeelle? Joo, eli missähän ei virallisesti ole edes ilmoitettu minimitaso, ei mitään semmoista virallista vaikka muotoa sille dokumentoinnille ja muille. Että varmaan sitten, jos oikein tiukka paikka tulee, niin se on koko se valvontaviranomainen käytössä määrittelee, tai sitten oikein huonolla tuurilla oikeusistuin, niin sen ennakkotapauksien kautta. Mutta sanotaan näin, että kun yrityksessä, organisaatiossa olisi edes niin kuin kirjattuna se, että mihin käyttötarkoituksiin heillä henkilötietoja on kerätty, mitä tietoja niissä kussakin käyttötarkoituksessa on, eli tavallaan henkilötietojen sisältö, ja miten niitä käsitellään, eli miten, mukaan lukien paperit ja muut. Että vaikka se olisi ruutuvihkolla, niin kirjoitettuna, mutta kun se on dokumentoitu. Meillä on nyt asiakasrekisteri, eli sen tarkoitus on varmaankin tehdä asiakassuhde. Ja se sisältää nimiä, yhteistietoja, sähköposteja ja niin poispäin. Ja sitten niitä käsitellään näin ja näin. Se on nyt varmaan aika lähellä sitä minimiä. Ja sitten olisi ehkä ihan hyvä yleisesti kuvata niin kuin yrityksen tai sen organisaation tietoturvakäytäntöjä ja tietoturvan tasoa. Tärkeää, että ne on dokumentoitu. Muutenhan on niin kuin vaikea osoittaa, että jotain tehnyt, jos ne ei ole jossain Juuri näin. Kirjallisessa muodossa. Juuri näin. Ensimmäisenä mulle tulee niin kuin mieleen, jälleen kerran niin kuin maallikkona, tämä on mielenkiintoinen aihe, koska tämä kirjainhirviö on toistunut niin monessa kohtaa tässä jo menneen vuodenkin aikana, mutta ensimmäisenä tulee niin kuin mieleen se, että jos tässä ei ole tavallaan niin kuin mitään valmista sapluunaa, että kuin tämä pitää tehdä, niin sehän on niinku ihan villi länsi sitten, että no kyllä mä sen oon tehnyt tähän just tähän ruutupaperille, tällä tämä menee, kato ja näin, että ei se ulkoasu ei ole ehkä se tärkein asia, vaan että se on selkeästi kerrottu. Aika hurjaa. Mutta Suomen yrittäjillä esimerkiksi on ihan heidän jäsenille hyvät pohjat. Jotkut tilitoimistot myy pikkurahalla myös pohjia. Jotkut on yritykset ja henkilöt myös panu somessa jakoon tämmöisiä lomake-tyyppisiä pohjia.
Eli se on varmasti helpompi tapa, kun se ruutupaperi aloittaa nollasta, niin kaivaa joku tämmöinen valmis pohja, miten se tehdään. Kyllä. Samoin tämä Suomen Yrittäjillä on omiin silmiini niin ihan vapaasti ladattavissa niin erinomainen opas, jossa myös kuvataan vähän, että mitä pitää tehdä. Et jos nyt keskittyy sen lukea ja löytää semmoisen lomakepohjan, niin päästään siihen minimitasoon. Että useimpien lomakkeiden heikkous tälle ICT-alan ammattilaiselle on, että niissä ei puhuta sinänsä tietoturvasta, siellä on vaan tietosuojasta, eli henkilötietoa, tietojen käsittelystä, että siinä unohdetaan se olennainen osa siitä, että ne henkilötiedot pysyy suojassa varmasti, niin se tietotekninen puoli olisi hyvä myös suunnitella ja kuvata niin, että on edes jonkunlainen suojaustaso osoittaa niille tiedoille. Joo, joo. No yrityksen käsittääkseni niin kuin tämän kuun loppupuolella, kun oli nyt sitten deadline, kun paperit pitäisi olla kasassa ja homma rokkaa, ilmeisesti web-sivuille pitäisi tulla vähän infoa tässä vaiheessa sitten jo, että no, nyt meillä on tämmöinen käytössä ja näin. Mites tämä nyt sitten on? 25.5. oli viimeinen päivä käsittääkseni ja sitten tosiaan niin se pitää jotenkin ilmeisesti informoida sitten esimerkiksi nettisivuille. Kö? No ei ihan noin, mutta siis asetushan on ollut 2016 toukokuusta jo voimassa ja sen siirtymäaika oli siis 2 vuotta ja se päättyy nyt 25.5. jolloin asetusta aloitetaan niin kuin, ottaa käyttöön täysmääräisesti. Ja jos juristilta kysytään, niin yleisin vastaus, että jo kaikki pitää olla valmiina silloin 25.5. Mutta oma näkemys ja myös juristiltakin tämän kuuluu, että tärkeämpää on, että siihen mennessä on aloitettu tämä prosessi. Okay. Siitä on niin kuin oikeasti lirissä, jos ei ole. Ja tarkastusviranomaisia ei ole vielä sinänsä niin kuin määrätty. Eli tarkastajan pelko ainakin niin kuin pienemmissä organisaatioissa on todennäköisesti pieni. Enemmän sitten tulee ongelmia, että jos ei ole silloin deadline-päivänä jonkinlaista dokumentaatiota edes aloittamisesta, niin tulee siitä, että sen asetuksen hengessä kaikki organisaatiot, yritykset, niin heidän pitää huolehtia siitä, että heidän yhteistyökumppanit, alihankkijat ja muut noudattaa tätä asetusta. Eli se tulee se vaatimus todennäköisesti on ennen viranomaista siinä, että asiakasorganisaatio rupeaa kysymään, että miten teillä nämä muuten on hoidettu. Joo. Hoidettu. Aha. Ja niitä kyselyjä alkaa nyt just, kun tässä on vajaan 3 viikkoa jäljellä, niin tulla kuulemaan aika kiihtymään tahtiin. Okei. Tahtiin, ja se on sitten lähinnä siitä asiakasorganisaatiosta tai kumppanista kiinni, että miten tiukkana he pitää sitä deadlinea. Jos ne haluaa olla niin kuin viimeisen päälle oikein rinnat rottingilla, että me noudatetaan, niin voi olla, että ne vaatii sen deadline-päivään mennessä valmista settiä. Okay. Ja voin sanoa, että tulee muuten kiire, jos nollasta lähdetään. Niin nollasta lähdetään tämä homma nyt aloittaa. No mitä sä veikkaat, minkälainen tilanne meillä Suomen yritysten kanssa tällä hetkellä on tämän asian kanssa? Ollaanko täällä valmistauduttu tähän asiaan? Onko tämä niinku otettu tosissaan? Vai ollaanko nyt tosiaan tilanteessa, että no, nyt kun mä kuuntelin tämmöisen juttutuokion, niin taidan tästä nyt aloitella pikkuhiljaa sitten. Niin kyllä vahva veikkaus on, että ollaan tuossa jälkimmäisessä. Ai. Eli on oman työorganisaation sisältä kuullut tämmöisenkin arvio, että 92% Suomen yrityksistä, koska meillähän on ihan valtavasti yksi yrittäjä. Aivan. Yrittäjiä, niin 92-98% ei ole tehnyt mitään. Ja on oma näppituntuma myös, että kun mennään vaikka Kehä 3 sisälle, niin tuntuisi vähän, että niinpä, että mitä isompi yritys on. Jos ei nyt mennä ihan näihin kansainvälisiin jättiyrityksiin, niin sen vähemmän on asialle mitään tehty. Eli nyt kun se pääsi uutisiin tuossa huhtikuun puolella, niin sitten on niin kuin herätty. Tai niin, on tästä kuultu, tälle piti jotain tehdä niin tuntuu, että harvassa on ne, jotka voi niin kuin kehua, että meillä on kaikki tehtynä. Okei.
Sen verran muuten pitää palata siihen nettisivuihin, että kun mainitsit edellisessä kysymyksessä, että pitäisi olla 25.5. nettisivuilla esillä, niin sinänsä ei tarvitse olla tämmöistä niin kuin NS-GDPR-valmiutta, mutta jos siellä vaikka kysellään, nyt ajatellaan verkkokauppa. Asiakas täyttää sinne omia tietojaan tai osallistuu johonkin kilpailuun, se voi olla myös messuilla tai vastaavassa tilaisuudessa, niin hänelle pitäisi olla nähtävillä nettisivuilla vaikka linkin takana messuilla sinne pömpeli, minne arpalipukkeet jätetään, niin sen vieressä pöytää juntattuna, niin tämä rekisteri selosti. Okay. Eli mihin niitä hänen tietoja käytetään, miten ne käsitellään ja niin poispäin. Eli sen käyttötarkoituksen, mistä nyt on kyse, niin rekisteriselosti pitäisi olla nähtävänä luettavana, jotta hän ennen niitä tietojen täyttämistä ja antamista, niin hänellä on ollut todistettavasti mahdollisuus siihen tietoon tutustua. Joo, eli ymmärtää mihinkä nimeä se on niin sanotusti laittamassa sitten. Juuri näin. No niin, hyvä. Ja sitten siellä olisi hyvä olla, että kuka siitä tiedottaa, eli tavallaan jos haluaa lisää kysymyksiä poistaa itse tietoja tai kieltää sen suoraan markkinoinnin, niin millä tavalla hän saa yhteyden siihen organisaatioon. Joo. Mites tämä sitten, puhuit tuossa äsken, että tästä, niin kuin tästä valvonnasta tai näin päin pois, eli nyt kun 90, oliko se 92-98%, sekö se sun arvio oli? Kurin luku, minkä on kuullut. Niin, äkkiseltä tulee mieleen, että meillä ei Suomessa kaikki viranomaiset yhteenlaskettuna ole niin paljon porukkaa, että ne kerkeisi niin kuin tämmöistä lähteä sitten valvomaan ja katsomaan ja tarkistamaan, että nämä asiat on tehty. Ja niin kuin tuossa hieman aikaisemmin jo puhuttiin, että kun ei ole varsinaisesti, no yrittäjillä nyt oli tämmöinen oma mallinsa ja näin, mutta siis voisin kuvitella, että ihan pelkästään tuommoisen niin kuin tarkastuksen tekeminen, niin on jo oma hommansa, niin kuin siis se suureellisuus. Okei, pienessä yrityksessä varmaan aika nopeastikin katsottu läpi, että okei, sä teet sen tällä ja tuolta löytyy toi tieto ja näin päin pois, mutta mitä sitten, kun me mennään vähän isompiin yrityksiin, enemmän ihmisiä käsittelee dataa, kaikkea tämmöistä, miten se on kollattu yhteen. Aika hurjalta kuulostaa äkkiseltään ja näin, niin kuka tätä nyt sitten valvoo? Kuka on Joo. se, kelle mä soitan, että nyt se on naapurifirmas, minä epäilen, meidän naapurifirmassa ei tätä asiaa ole koen laittu kuntoon. Kuka se on? Joo, eli herra Aarnion toimisto, eli tietosuojan valtuutettu on niin kuin käytännössä varmaa, vaikka lakiluonnos on yhä vahvistamatta ja se tietosuojan valtuutetun toimistohan on ollut äärettömän alimiehitetty, eli siellä on kova rekrytointikulma. Näin olen kuullut, niin käynnissä, eli sinne palkataan hurjasti väkeä, koska kenttähenkilökunta puuttuu niin kuin aika pitkälti. No, onhan tässä nyt 20 päivää aikaa, on. 5. päivä tässä jutellaan, on. Niin no eihän tässä mikään hoppu tuu, ei. Ei tuu. niin, ja ne vaatii vähän koulutustakin, että itse olisin voinut kuvitella, että olisi vähän helpommalla tehty, että olisi vaikka AVI, aluehallintovirasto, koulutettu ja sinne palkattu lisää väkeä, mutta tämä on vieläkin auki, tuleeko nyt sitten ihan erilliset niin sanotusti aluetoimistot vai istuuko ne jonkun muun nykyisen organisaation sisällä uusia tarkastajia. Niin ja siis voisin kuvitella, niin kuin puhuit tuosta, että kenttähenkilökunta puuttuu tyysti. Eli tämä on todellakin sit sellaista työtä, että se kaveri menee sinne paikan päälle, se niin kuin katsoo sitä, että kuinka se on tehty. Se haluaa nähdä ne dokumentit, se haluaa nähdä sen prosessin hyvin läpinäkyvästi ja okei, no tulee mieleen, että tuleeko testejä, tekeekö tämmöinen virasto sitten tulevaisuudessa, se heittää jonkun tämmöisen tekastun henkilön tiedot sinne ja sitten se pyytää sen tekastun henkilön tiedon poistamiset sieltä ja kaikki tämmöiset, tullaanko tähän menemään jossain vaiheessa? Mikä tämä tilanne on? No, ei ole tuommoinen testaaminen edes tullut mieleen, kun luulisin, että sillä on ihan tarpeeksi oikeita henkilöitä, mutta
siis lakiluonnos, josta esimerkiksi Suomen yrittäjät on ollut hyvin eri mieltä, niin on silleen hassu, että se sama tarkastava viranomainen, joo, sekä tarkastaa että sakottaa. No eli siinä on niin aika absoluuttinen valta, eli sillä olisi oikeus määrätä myös sanktiot. Ja se tuntuisi aika hurjalta tavalla, että yksi ihminen käytännössä määrää sitten yrityksen kohtalon, jos huonoimmillaan ajatellaan. Niin kuin, että Suomen yrittäjän ehdotus taas muistaakseni mennä suunnilleen silleen, että tarkastaja joo tarkastaa ja antaa sitten ehdotuksen mahdollisista sanktiosta ja sitten erillinen lautakunta, vähän useampi ihminen, sitten päättäisi sen lopullisen sanktion, että heilutellaanko sormea ja neuvotaan korjaamaan tiettyyn vaikka päivämäärään, ehkä vaikka uhkasakolla, vai rapsautetaanko suoraan sitten joku hallinnollinen sanktio kyseiselle yritykselle. Siinähän sakkojen lisäksi voi olla siis kielletään se henkilötiedon käsittely sitä yrityksestä. No niin, sitä niin sekin on niin kuin aika vaikea vaikka asiakassuhteita hoitaa. No tässä, joo, siis tuli tuossa mieleen, kun tuota sanoit, että miten se menee. Se tavallaan voisin kuvitella, että tuommoiset terveydenhuollon yritykset ja tämmöiset, missä niin kuin hyvinkin henkilökohtaista tietoa käsitellään, niin voisin ajatella, että heille sanktioiden voimakkuus on hyvin paljon suurempi kuin sanotaan nyt vaikka autokaupalle tai, joo, tai muulle, että siis äkkiseltä tulee jotain mieleen, että siihen kannattaa tosissaan suhtautua sitten, että jos sanotaan nyt, että on sitten kerrostalon kellarikerroksesta sen kerhotilan vuokrannut ja hierontapöydän sinne vienyt ja vähän niksauttelee jonkun jäseniä kohdilleensa siellä, niin kannattaisi olla oikeasti huolissaan sitä asiasta sitten jo, että se homma toimii, jos siinä elanto on kiinni. No joo, se toivoisin ainakin todennäköisesti sun kuvailemalle yritykselle siihen tarkastukseen olisi niin kuin lottovoito luokkaa todennäköisyydeltään, mutta kaikkihan on aina mahdollista. Niin. Mahdollista, että sehän voisi tulla vaikka sitten jonkun ilkeämielisen ilmiannon kautta. Kautta sitten, kun niitä henkilöitä riittää tarkastamaan vähän pienempääkin organisaatioita. Toivoisin, että sitten ne aloittaa näistä suuryrityksistä, joita vastaan. Joiden takia nämä on niin kuin asetus luotu, eli kun se on vähän leväperäistä ollut tuo henkilötiedon käsittely niillä, niin se on tämä asetus ajatuksena, että se sanktioiden voimalla laitetaan sitten kuriin tämä homma, että ruvetaan kunnioittaa sitä henkilödataa. Tarkastajista sen verran, että jos ne nyt on vaikka, mitä itse on kuullut, vaikka nämä avin tarkastajan tyylisiä, niin se prosessihan todennäköisesti menee juuri silleen, että kun sen tarkastaja sitten yritykseen tulee, niin ensimmäiseksi pyytää sen dokumentaatio. Joo. Ja sehän varmaan tykkää enemmän jostain printistä tai sähköistä tiedostosta kuin siitä ruutupaperista, mutta että lukee sen dokumentaation, ja jos se nyt on kohtuullisen hyvin tehty, eli siellä olisi nämä pääpointit, mitä alussa mainitsin, niin sit se voisi hyvällä tuurilla ehkä kuvitella, että se oli vähän niin kuin siinä, mutta auta armias, jos ne puuttuu. Tai ne on ihan juosten kuston. Niin ainakin tällä nurkalla Suomea on kuullut, että siitä alkaa niin kuin ainakin avin tarkastajille, niin sitten ruvetaan syynymään hyvin tarkkaan kaikkea, jos dokumentit ei täsmää. Okay. Ja sitten toinen niin kuin dokumenteissa, jos on kuvattu niitä toimintatapoja, niin onhan se hienoa, että niissä ei ole kovin iso ristiriita siihen todellisuuteen. Että jos vaikka on merkitty, että paperidokumentit hävitetään silppurilla tai tämmöisellä paperin tuhosastialla, niin sitten siellä on roskakorissa ne henkilötietoa sisältävät paperit oikeasti sillä toimistolla, niin siinä on pieni ristiriita sillä. Niin, mä muistelen jotain semmoistakin tapausta, että tuossa olisi yksi sairaalakin joskus jotain henkilölappuja heittäisi vähän roskikseen. Se oli täällä Kymenlaaksossa. ei ollut varmaan ihan GDPR silloin vielä niin kuin tiedossa, että tämmöinen olisi ihan asiallista. Kamala juttu kaikin puolin ja sinällään se ei saisi nauraa, mutta hieman hymyilyttää, niin kuin, että
sulla oli tämä yksi työ, ja sekin meni vähän niin kuin nyt näin niin kuin reisille. Tuosta muuten pakko tähän väliin se lakiluonnoksen niin kuin, tälleen, niin kuin yritysmaailman näkövinkkelistä, niin erikoisuuksia on, että julkista sektoria ei koskisi nämä sanktiot. Okay. Eli yrityksille kyllä rapsutellaan sakkoja, mutta sitten kun kuntavaltio tai vastaava töpeksii, niin voi, nyt kävi pahastusti. Olisi kiva, kun laittaisit tämän kuntoon. Se on yksi, mistä esimerkiksi Suomen yrittäjät ei hirveästi sinne lakiluonnokset. No sehän on ihan, sehän on ihan selvä homma, koska se niin kun, sote ja kaikki muut sopat tähän mukaan, niin kyllähän tämä semmoinen paletti niin kokonaisuudessaan se rupeaa olemaan jo, että niin kun, vähän heikompaa huimaa jo, että niitä tästä kaikesta tulee. Rahaa palaa. niin, rahaa palaa. Työllistävä vaikutus. Joo. Se justiin, toi tieto nykyään niin kuin varsinkin joku Facebookinkin ja noin poispäin yhteydessä, niin kyllähän sieltä pystyy, kun on vähänkään pitemmältä aikajänteeltä ottaa sitä dataa, niin kyllähän sitä pystyy aika tarkan henkilöprofiilin rakentamaan aivan varmasti, ja varmasti tätäkin siinä nyt pikkusen niin kuin yritetään sitten niin kuin hieman rikkoa sitten, jos halua ja tarvetta yksilöllä on siihen, mutta ollaan aika uuden äärellä tosiaan sitten siitä, että mikä ne lopulliset vaikutukset tällä tulee olemaan. No joo. Hieman vielä skeptinen siinä suhteessa, että kuinka tämä tulee toimimaan, ja niin kuin sanoit itsekin tuossa äsken, että kuvakaappaukset ja tämmöiset kaikki kopioinnit, ja no, joku ottaa nyt vähän tietoja tuohon ruutupaperille sitä kaverin näytöltä, että se osaa tehdä jonkun jutun eteenpäin ja näin, niin se on hankala se data kyllä handlata ja käsitellä sillä, että se varmasti olisi tallessa. Siis EU:n ajatus on varmaan tässä myös, että sit, kun tämmöinen vaatimus on, niin järjestelmiä, ohjelmistoja rakennetaan, päivitetään semmoisiksi, että ne kykenisi helpommin näihin, vaikka sen tiedon poistamaan ja myös sen poistamisen osoittamaan. Toinen, mikä niin kuin puuttuu käytännössä, ainakin itse en tunne semmoisia järjestelmiä, jotka kykenee pseudonymisoimaan henkilödataa, eli tavallaan, että se pilkottaisi etunimi toiseen tietokantaan, sukunimi yhteen ja niin poispäin, että ne ei ole tavallaan yhdessä paketissa. Paketista osittain tämmöisiä, että asiakkaalla on vaikka asiakasnumero, ja sitten jos saa asiakasjärjestelmässä, niin se on vaan se numero, mitä käsitellään, ja sitten muualla ne nimi ja yhteystiedot, niin se on sinne päin. Joo. Mutta ei niitä hirveästi ole semmoisia ohjelmistoja, mitkä siihen kykenee. Joo. Ja eikä se niin kuin varmastikaan pienyrittäjien kohdalla tule missään nimessä niin kuin kysymykseen, eikä tuommoisien ohjelmien hommaamiset ja hankkimiset, että kyllähän se niin kuin varmasti sillä, no pahimmassa tapauksessa se on se ruutupaperi. On, mutta perinteinen paperikalenteri. Niin, mutta mutta siis tämähän koskee nyt sitäkin, eikö niin? Siis joo. Että mennään ihan tosiaan, että tämä ei ole pelkästään tämän digitaalisen maailman, vaan siis ihan oikeasti mennään tuonne paperipuolelle kanssa, koska kyllä niitäkin firmoja vielä on. Missä se näin hoituu. Ja hei, turha sitten on niin kuin lähteä sanomaan, että se on väärä tapa hoitaa, se on heille oikea tapa hoitaa ja sillä selvä. Tavallaan niin kuin, jos äkkiseltään, jos menisi kysymään tämmöisen yrityksen yrittäjältä, että mikäs tämä GDPR oikeastaan onkaan, niin voisin ajatella, ettei ehkä ole ihan sellainen tiedossa kuitenkaan, mitä se tarkoittaa. Joo, jotain jos tietää, niin rumia sanoja sen lisäksi. Niin. En tee mitään. Juuri näin. Ei koske minua. Juuri näin. Niin. Tämä muuten tähän väliin, niin just tämä moni yritys on kuvitellut, että ei heillä ole mitään henkilödataa. Että me toimitaan vain yrityskentässä. Joo. Mutta kun siis henkilötietoa on, nimi, yhteystiedot, henkilötunnus, niitä nyt ei harvemmin pienyritys onneksi käsittele. Sitten kaikki tämmöinen
siis sukupuoli, sairastiedot, ammattiliittoon kuuluminen, se on jopa henkilötunnuksen tyyliin niin erittäin luottamuksellista tietoa. Okay. Tietoa, joka tuntuu tälleen suomalaisista vähän hassulta, mutta näin se menee. Seksuaalinen suuntautuminen, se nyt ei ole kovin monen yrityksen datassa, mutta tämmöiset on niin kuin näitä henkilötietoja. Ja jollain yksi yrittäjällä todennäköisesti se ainoa niin kuin järjestelmä, missä nämä asiakkaat tai kumppanit, mitä ikinä tahansa on, niin on puhelin. Aivan. Ja se on siellä nimi, puhelinnumero, sähköposti, jopa osoite. Niin se puhelin ei ole mikään rekisteri, vaan se on siis järjestelmä. Aivan. Järjestelmä ja sitten vähän käyttötarkoitusta riippuu. Jos ne on vaan asiakkaita, niin sitten se on se asiakasrekisteri, jonka järjestelmänä on sitten matkapuhelin. Niin just. Puhelin, niin nämä on niitä, että sehän on hyvin simppeli. Sitten tehdään rekisteriseloste yhdestä järjestelmästä, rekisteristä eli asiakkaasta. Ja ainoa, minkä on tällä hetkellä keksinyt, jota tämä ei oikeasti koske, niin jos tyyliin niin kuin nakkikioski yrittäjät, pidät yksin sitä kojua, sulle työntekijöitä, käyt tukusta kortilla tai käteisellä ostamassa tai ihan kaupasta ne raaka-aineet. Raaka-aineet eli ei ole tavallaan tavaran toimittajia eikä yhteistyökumppaneita. Kumppaneita ja asiakkaat maksaa kortilla ja käteisellä, niin eikä millään laskuilla. Niin siinä ei kyllä henkilödataa sitten käsitellä. Okei. Sen tyyppinen. Niin, siis eli tämmöinen nopea kaupankäynti. Tässä sulle hotdogia, tuossa mulle rahat ja näkemiin. No, äkkiseltä tulee mieleen taksit. Taksit on vähän samalla. Yksinäinen taksi. Niin, siis että siis meinaan, että jollei nyt ole jotain tämmöisiä vakiasiakkaita ja muuta, niin, ei siinäkään niin kuin lopuviimeksi nyt taksiliikennekin tulee vapautumaan, niin katsotaan, miten siinäkin käy sitten ja näin. Taksilla tietysti on paljon näitä Kelan keikkoja, niin niistä joutuu kyllä kirjanpitoa tekemään. Siellä on, itse en ole kyllä perehtynyt, että onko siellä sitten asiakkaan sen kyyditettävän tietoja. Niin, siis lähinnä tulee mieleen tuossa kohtaa se, että välityskeskuksethan nämä keikat jakaa. Niin tavallaan onko se sitten sen yksittäisen autoilijan tehtävä tavallaan rekisteröidä sitä asiaa erikseen? Jos se kerran näin toimii taksi vaikka tässä hyvinkin lähipiirissä taksia ajaa, mutta en ole perehtynyt ammattikunnan toimintaan, niin jos taksikeskus tavallaan kerää sen tiedon, niin se on se rekisterin pitäjä. Niin, juuri näin. Voi olla, että sitten se taksikuski käsittelee sitä tietoa. Nämä termithän menee siis, että kuka sen tiedon kerää tavalla tai toisella. Joo. Niin, se on rekisterin pitäjä. Ja sitten jos sitä käsitellään, niin käsittelystä yleisin on vaikka jos palkanmaksu on ulkoistettu, niin palkkatietoja ja tietoihin liittyvää, niin käsittelee sitten vaikka tilitoimisto sitten, mutta se yritys, joka sen palkan sinänsä maksaa, niin on kerännyt sen työntekijöiden henkilötiedot. No mites yrittämisen ja yleensä ottaen työntekemisen muodothan on muuttuneet hyvin voimakkaasti tässä nyt viime vuosien aikana ja on tullut kevyt yrittäminen mukaan. No. Eli miten sitten näiden kohdalla, jos kevyt yrittäjänä toimii, niin hän on sitten ilmeisesti kans ihan yhtä lailla kuitenkin niin kuin velvoitettu tämmöisen tietokannan tai tämmöisen dokumentaation tekemiseen. Ja lähinnä niin kuin siinä on mielenkiintoinen niin kuin tilanne se tarkistamisen puoli. Koska jos tämmöinen kaveri nyt vaikka tekee yhden keikan vuodessa, minkä hän nyt laskuttaa, hän nyt sattuu jotain osaamaan sillä lailla, että hän nyt voi vaikka kesälomallaan tehdä yhden keikan. Ja hän laskuttaa sen tämmöisen yritystoiminnan, tämmöisen kevytyrittämisen kautta. Niin mä vaan mietin sitä viranomaisen puolta siinä, että mielenkiintoinen juttu, että mistäs ne saa sitten tietää, että tämmöinen kaveri on yleensäkään olemassa, jos ei hän mainosta itseensä mitenkään ja näin. No ei varmaan yritysrekisteristä, jos se nyt sattuu toiminimi olemaan, eli patentti- ja rekisterihallituksen listoiltahan voisi randomina poimia, mutta todennäköisin taas olisi se jonkun
inhottava ihmisen ilmianto. Niin, niin siis tässä nyt vaan esimerkkinä annan sen, että olen itse yhtä museoautoa vuokrannut tässä vähän aika sitten, ja sen laskutus nimenomaan hoidettiin tämmöisen laskutuskevyt yrittämispalvelun kautta. Niin kun en mä mitenkään mainosta, se tuli ihan niin kuin kaverin kautta se keikka mulle eteen ja näin, niin kyllä mä melko lailla tunnen olevani suojassa tältä asialta, että en mä nyt hirveätä dokumentaatio kyllä asiasta tehnyt, että tämmöiselle asiakkaalle vein ja näin. Ja kenellä se lopuviimeksi vastuu on, koska sitten tässä oli kuitenkin se laskutuspalvelu välissä. No he nyt joutuu joka tapauksessa keräämään. Se tulee siitä, että kuka on ne tiedot siitä, kelle vuokrattiin, niin kerännyt. Joo. Kerää, niin se on se rekisterin pitää, mutta jos on yksi asiakas, niin en ole tätä sanonut, en tekisi ehkä mitään. Tämä on nyt hypoteettista, totta kai rakkaat kuuntelijat, tämä ei missä elkää tehkö näin ei ajatella. Mutta siis, että kyllä, niin maalaisjärki pitää. Niin, siis, ja siis vaikka Suomessa ollaan, jossa yleensä niin kaikki tehdään pilkun päälle. Niin, mä jotenkin veikkaan, että tuo Välimeren maissa tuolla vähän kauempana, niin tällä ei olla ehkä jäätäyty näin paljon kuin meillä täällä, mutta mutta toki varmasti sielläkin isompien yritysten puitteissa tämä on ihan varmasti niin kuin realistinen juttu ja pitää laittaa kuntoon ja näin, ei se siitä mihinkään pääse. Mutta nyt niin kuin lähde kyllä puuttuu valitettavasti, mutta viime vuoden kesällä kuului tämmöistäkin tietoa esimerkiksi Saksasta, että siellä olisi 80% yrityksistä silloin budjetoinut itselleen tälle vuodelle, että tullaan maksamaan sakot. Okei. En tiedä, oliko miten pätevä tieto. Kertoo jotain, vaikka nekin nyt tietääkseni kohtuun niin tarkkoja. Kyllä. Kavereita. Kyllä. Okei, puhuit sakoista äsken. Ruvetaan pikkuhiljaa lopettelemaan tältä päivältä tätä keskustelua, mutta mikä tämmöisessä rikkomuksessa nyt sitten on minimirangaistus, millä nyt päästään, millä näpäytetään sormille? Joo. Minne en ole ainakaan niin kuin löytänyt varsinaista minimisummaa. Viime kesänä vielä jostain luin ja kuulin, että 20 000, mutta en kyllä hartalla googlettamisellakaan semmoista löytänyt, mutta sanotaan näin, että siellä on vähän luokiteltu, että minkä tyyppisiä rikkomuksia tehdään. Niin sitten siellä on tämmöisiä lukuja kuin 2% kansainvälisestä liikevaihdosta enimmillään, tai 100 000 euroa kumpi suurempi. Ja sitten vähän enemmän kuin tötöilee, niin sitten 4% kansainvälisestä liikevaihdosta tai 200 000 euroa kumpi suurempi. Eli jos puhutaan niin kuin miltsin vaihtamasta yrityksestä, niin käytännössä silloin mennään sillä 200 tonnin niin kuin maksimi sanktiolla. Plus sen päälle voi tulla vielä se tietojen käsittelykielto. Se on bisneksen loppu siinä kohtaa. No kyllä. Että harva tuottaa niin hyvin. Joo. Hyvin tämä on niin, niin iso tase. Joo. Tase, että pystyisi tommosia summia maksaa, mutta tosi elämässä tulee osoittamaan, että mitä siinä on todellisuus. Minimi varsinaisesti ei ole, mutta maksimit on kyllä kirjattu. Eli tämä 2% pikkutötöilystä ja oikein huolella törttöilystä, niin se 4% liikevaihdosta. Mutta toi on isossa yrityksessä vielä sitten puhutaan just kansainvälinen liikevaihto. Niin. Mutta toi on kova juttu jo niin kuin pienellekin kansainvälistä myyntityötä tekevällä yrityksellä tuommoiset prosentit. No ihan koska tekniikkahan on nyt mahdollistanut niin kuin justiin verkkokaupan pitämisen esimerkiksi tällä Suomen perukoilla. Sä myyt snapsilaseja tai mitä tahansa tuonne ulkomaille. Ja se on sitten oikeasti oltava nämä kondiksessa, koska se on kansainvälistä kauppaa siinä vaiheessa, niin kuin puhut kansainvälisestä tuossa äsken, se on aika nopeasti laulun loppu, jos sinä niin kuin hölmöilee. On. Ja kyllähän niin kuin siihen maksimisakkoihin niin pitää olla ihan huolella törttöilty, eli sitten ei ole minkäänlaista dokumentaatiota ja ei niin kuin ole millään lailla varauduttu
luottamuksellisen ja erittäin luottamuksellisen tiedon niin kuin käsittely, eli ne on kaikki hujaan hajanneet, jos niin sanotusti, ja tietoturva-asetukset puuttuu. Ja tämmöistä pitää olla, niin kuin, ja vielä vaikka pystyy osoittamaan, että sieltä helposti saa sen tiedon heiltä kaivettua. Silloin mennään näihin maksimisanktioihin. Okei. Kyllähän se vakavalta asialta tosiaan kuulostaa, ja siihen on nyt sitten EU, ja sitä kautta sitä tietenkin tulee vähän muukin maailma mukaan, koska jos sitä tietoa tässä nyt käsittäisin, että mantereiden välilläkin kun vaihdetaan, niin tämä nyt hieman niin kuin sitä menee pitemmällekin tämä asia, että se että täytyy niin kuin huomioida, että se ei ole ihan nyt niin vaan, kunhan tässä ollaan ja yritetään. Mutta okei, mielenkiintoista keskustelua. Suhun saa LinkedInin kautta yhteyttä. Kyllä. Näiden asioiden puitteissa. Sieltä löytyy, Lasse Laitinen, kaikki lisää tiedot. Info, puhelinnumeroa ja sähköpostia ja näin päin pois. Suosittelen olemaan nyt nopeasti Lasseen yhteydessä asian puitteissa, että saadaan näitä juttuja eteenpäin ja hommat rokkaa, eikä nyt ainakaan niinku semmoista hölmöilystä. Se on kuitenkin, niinku, vaikka se vie aikaa, energiaa ja eritoten se vie rahaa näihin asioiden valmistautuminen, niin joka tapauksessa mä väitän näin, että se on pienempi summa kuin maksella niitä sakkoja sitten tulevaisuudessa. On, sanotaan, että ei se, no yksi yrittäjälle pienelle, vaikka sille hierojalle, niin onhan se, jos apua ostaa, niin onhan se paljon rahaa, mutta kyllä se aika on se, mikä niin kuin se suurin menetys on. On mitä niin kuin itse koitan tarjota asiakkaalle sitä ajan säästö, että saa keskittyä siihen omaan bisnekseen, eikä tämän GDPR-dokumentaation ja valmistautumisen pariin. Totta kai siinä vaaditaan asiakkaan mukana oloa, että minä päätä, miten heillä toimitaan. Mutta aivan. Teetkö omatoimisesti 2-3 viikkoa nollasta sen prosessin, kun alat raapimaan päätä ja kirjoittelee asiat ylös, vai istutko minunkaan 6-9 tuntia? Aivan. Niin, siinä on se ero. Just näin. Okei, viime jaksossa meillä oli vieraana sijoitusjohtaja Tatulainen, ja meillä on tässä ollut tapana, että me tämmöinen viestikapula sitten eteenpäin laitetaan, ja se on kysymyksen merkissä tullut ja näin, niin Tatu kysy sulta kysymyksen, miten aiot säästää? Outs. Sitten kun lopetan köyhtymisen, niin otan varmaan Tatu yhteyttä, että nyt mulla on ylimääräistä rahaa, että mihin mä näin laitan. Okay. Kyllä niin kuin Tatu on semmoinen mulle kuru siinä aiheessa, että sille voisin vaikka niin koko varallisuuteni luottaa, että tietäisi, että se ei niitä hävitä, että vähintään oman isän pois. Hienosti väistit kysymystä. aivan upeasti. Okei, hei, kiitos sulle mielenkiintoista keskustelusta, ja tosiaan ottakaa ihmiset nyt tosissaan tämä GDPR, tämä ei ole mitään vitsiä, tässä on oikeasti kovat rahat kyseessä, varmasti aika nopeastikin, koska sanktiot on maksimisanktiot on ilmoitettu ja näin päin pois, että tämä ei ole mitään leikkiä ihan oikeasti, tämä on ihan tosissaan nyt kannattaa ruveta pikkuhiljaa ottamaan ja mitä sä oot? On, että ei tee mitään. Niin, no joo, se on se toinen vaihtoehto. Joo, kyllä. Mites oot Lasse mieltä, kuka meidän seuraavaksi kannattaisi tänne kahvihuoneelle kutsua? Nimi ei ole hirveästi, mutta nyt kun tästä aiheesta, jos haluaisi vaikka jatkumoa, niin kyllä toi pittiseriffi Hannu Huttunen olisi aika kova juttu. Niin kuin sanottu, Tatulla oli mahdollisuus antaa kyssäri, niin sulle kans. Mikä sun kyssäri kysymys meidän seuraavalle vieraalle on? Miksi yritysturvallisuuteen kannattaa satsata? Selvä. Tämmöinen viestimme laitetaan Hannulle eteenpäin, ja toivottavasti hän pääsee meidän kanssa kupin kuumaa tässä nauttimaan ja juttelemaan sitten hieman tietoturvallisuuden puitteissa sitten. Se on hieman sivua näitä asioita, mutta nämä on tärkeitä juttuja ymmärtää, ja tosiaan niin kuin
tässä kahvihuoneella on tapana, että pyritään olemaan niin kuin maanläheisiä kuitenkin näiden Juh. Asioiden kanssa. Että ei meillä ihan turha puhua mistään hienoista lyhenteistä tai sanoista muuten, kun ei niitä kukaan ymmärrä, niin miksi me niistä puhutaan. Joo, niin kuin huomasit, että ei tullut pykälistä eikä asetuksista puhetta, että ei mennä niin. Juuri näin. Hyvä. Hei, kiitos sulle hyvästä tuokiosta, mukavasta tuokiosta. Kaikkea hyvää sinne teidän suuntaan, sinne, oliko se nyt Lappeenrantaa vai mitäs? Elänä, Kymenlaakso. No joo, se on täältä, se on täältä päin katsottuna aivan samaa. Joo, kyllä, just näin. No ei vaiska, niin hyvää jatkoa sinne päin, kesää odotellessa ja noin poispäin. Jatketaan juttua tästä ja ollaan kuulolla. Samoin, noniin, kiitos. Hyvä, moi. Moi.